Potilas ei ole liikahtanut 3 päivään mihinkään, mutta te syömenlyönnit tuntuu ja niin hengittää hyvin. Hyvin hapettaa. Oikein saturaatio 18. Joo, hei. Kaikkonen. No se on ensihoitaja Paakkunainen soittaa tältä Ivalon sairaalasta. Hei Paakkunainen, ootko kuullut samoja Paakkunaisia, kun oli aikoinaan se paroni, se muusikko Paakkunainen, muistatko ne? Hienoja biisejä veti kuule viulua ja vaikka. Niin mitä oli? Kerro vaan. Semmoisella asialla soitan lääkäri Heimosen pyynnöstä. Ja viime yönä lähetettiin täältä helikopterilla sinne kaveri. Joka, tunnetko tapauksen? Joka oli nämä varpaat palelluttanut sisään. Ajaa. Sanotko uudestaan, kun mulla on mennessä tulla niin hätää tuossa. Joo, kerro vaan. Niin lähetettiin, mies potilas, joo, Ivalosta. Oho. Lähetettiin tulemaan. Se on helikopterilla pantu. Joo. No sitten mun täytyy kyllä melkein katsoa Aunen pöydältä, että kun mä oon tässä Aunen pöydällä itse, katsoppa kun mun oma huone on tuossa 2 seinän takana, katso kun näitä ei oo voitu samaan huoneeseen laittaa, kun meillä on periaatteessa Aunen kanssa omaa potilaat kyllä aina ollut. Ja kun Aune lähti nyt Kiinaan syömään, katso kun se on kuukauden loma, katso kun ei se reppana oo saanut pitää ja ressiäkinhän sillä varmaan vähän on pukaan, niin mä katson sen päivämäärän vaan tuosta, että mikä se oli sen sen helikopterin merkki. Siis merkistä mä en nyt tiedä, mutta semmonen sepe. Ne on tuttua olemaan amerikkalaisvalmista. Onko se 6-paikkainen, kato? Se on vanha Piperin tehas, mikä myytiin sille Cessnan tehtaalle Amerikassa. Ja nää rupes tekemään tän lapakopterivinkit. Tosi hyvän. Mä voisin katsoa tietenkin sen verran, että onko se tullut tuohon pihaan se kopteri. Ootas vähän se. Onko tää potilas tullut vielä teille? Täällähän tää on kansio, se on jätetty tänne. Aha. Okei, niin... Eikö täällä joku tommonen vanha ransitti vaan pihassa ja sitten on tommonen luupää tatsuni ja eikö jää se on mun oma. Sitten on tuo vespa. Mut se on tuon kaverin vespa. Täällä on sen kaverin paperit. No okei, siis tätä Heimonen pyysi mua soittamaan, että mikä tää lopullinen diagnoosi oli, että... Odotapa, kun mä katson sen loppudiagnoosi. Joo, sehän käy äkkiä selville, että mikä se onkaan. Se on saanut punaiset paperit se kaveri. Että se on. Tää on vähän vakavampi tapaus. Mä luulen, että kun soittelet uudestaan, kun Aunen. Mua niin säälittää tuo kaveri, kun on saanut. Ei kai se nyt hyvän aika punaisia papereita voisi terveempi. Aune se on kirjoittanut, mutta voihan sanoa, että Aunellakin on ressi mennyt niin pitkälle, että se alkaa itsekin olla. Tai sitten se on Aune säästänyt ittiä varten. Mutta hei, se on meidän kunnanjohtaja se kaveri. Ai se on kunnanjohtajan tason kaveri kuitenkin. Se on meidän Ivalon kunnanjohtaja se mies. Justiinsa. Ei se voi punaisia papereita saada. No jos mä haen omasta huoneesta siniset paperit, niin olisiko se parempi? Taikka mulla on kato tytär justiin menneen nyt 10. luokalle, niin sillähän voisi olla puuväri tai joitko. Mulla on niin säälittää nää ihmiset. Palataan, soita vähän myöhemmin. Tää nyt on vähän hektinen. Tää päivällä on muutakin kuin auringonpistos ja kaikki. Joo, hei vaan.